Tervepä terve, terve, on jälleen kerran Tsoikki täällä, ja niin kuin varmaan videon nimestä huomaatte, jos tämmönen pieni ilmoitusvideo, eli mä loin tommoset Facebook- ja Steam-ryhmät meikäläisen YouTube-kanavalle, jonne mä sitten tuun laittamaan tämmösiä tärkeitä ilmoituksia, esim. Livestreamistä ja uusista videoista. Ja tosiaan molempien nimi on Tsoikki YT yhteen Facebookissa ja Steamissä, ja tota mä laitan linkit tonne kan toi videon kuvaukseen, ja tosiaan liittykää niihin, mä lähettelen niihin sitten kaiken maailman ilmoituksia, ja ei tällä kertaa muuta, se on moro!